parissa. Delfiinit voivat ajoittain saavuttaa uidessaan jopa 40 kilometrin tuntinopeuden. Katsotaan kuinka nopeasti täällä altaassa tänään mennään poikien toimesta. Näin siinä pojat saavat altaassa aikaan hienon maallapon. Salasten tuossa korvo-ohjomaisen selkäepän. Selkävastenäinen luita löytyy. Ja se koostuu pääosin rustosta ja sidekudoksesta ja näin Kirsi siellä hienosti selkäävästä pitää kiinni ja pääsee eteenpäin. Normaalisti selkäävä kuitenkin tasapainottaa delfiineiden linjaa. Delfiineiden maailma on täynnä ääniä. Delfiinit itsekin ääntelevät monin eri tavoin, ja kommunikaatiokenen uskotaankin muodostuvan erilaisista vihellys- ja naksahdussarjoista. Kaikkia näitä ainutlaatuisia delfiineiden ääniä me ihmisten kuitenkaan valjaalla korvalla voi kuulla, mutta nämä seuraavat äänet kuuluvat varmasti ihan takaretiin asti. Annetaan aikuisten aloittaa. Näin lähtelivät siis aikuiset. Siirretään puheenvuorot pojille Leeville ja Eilentille. Näin saatatte huomata, että pojat siinä lähtelivät hieman kovemmalla volyymilla. Ja tärkeintä on kuitenkin muistaa, että delfiinit eivät suinkaan ole kaloja, vaan merinisäkkäitä. Ja tässä näitä merinisäkkäitä paremmin näkyvillä. Näin on tullut teille ulkona delfiini paremmin tutummaksi eläimenä. Sitten on tullut aika siirtyä seuraamaan vauhdikkaita tehtäviä, joita kaverit ovat täällä vuosien varrella oppineet. Aloitetaan vauhdikkaalla palloleikeillä. Kaikki delfiineitämme pitävät paljon palloleikeistä ja ehdottomasti parhaat pallonäytöt löytyvät tuosta salin edestä. Pojat Leevi ja Eilenti, olkaamme. Toki täällä muutkin paljon palloleikeistä pitävät ja seuraavaksi Näsi sekä Veera pääsevät näyttämään oman pallopalvelustehtävänsä. Meillä on täällä erilaisia koripallon kuljetustyylejä ja pojat Leevi ja Eilenti esittelevät teille nyt erilaiset tavat. Basquetbolista. Toki meillä täällä
Katsotaan kummalla on parempi heittotarkkuus tänään. Näin lähtevät pojat korjaisella meidät ensimmäisenä heittämässä ja voittaa ottelun. Ja näin voittaa. El snap ya de aquello ponemos una boca de no. Vanhehtotehtävien opettaminen delfiineille on aloitettu siten, että aluksi tuo vanne on ollut aivan tuolla vedenpinnan alapuolella. Ja tässä Veera näyttää, mistä nämä harjoitukset ovat lähteneet. Ja seuraavaksi Delfi näyttää, kuinka tuota vannetta hypätään hieman korkeammalle.